Moikka! Joo, kävin tänään porukoiden kanssa tuurissa. Me ollaan käyty seikalla joka vuosi. Tai no, yleensä mä olen vaan jommankumman kanssa niissä, mut tällä kertaa ne molemmat lähti sitten mukaan. Ja, tässä muuten mua ääni kuulostaa ihan hirveän oudolta, koska mä en osaa yhtään puhua, koska tuossa on ikkuna. Okei, mua vähän hävettää puhua täällä yksin. Ja mä löysin sieltä paljon kaikkea, mitä mun on pitänyt ostaa tässä lähiaikoina. Esimerkiksi hiuksiin lämpösuoja vihdoinkin, nyt mä pystyn sitten kunnolla kihartaa ja suoristaa niitä, kun mä uskallan vähän paremmin sitten. Ja sitten mä löysin parit kengät ja niin no ei se kauppareissu siinä koskaan oikeastaan se juttu, vaan se on niinku, kun täältä ajasin niinku 2,5 tuntia tai 3 tuntia ehkä suurin piirtein, niin se on se matka siinä, mistä mä tykkään. Mä tykkään oikeesti istua autossa ja kuunnella musiikkia vaan ja olla ihan rauhassa siinä. Musta on jotenkin tosi kivaa. Ja niin se kohta sitten oli. Ei mä en usko, että mä oon tylsä, mutta niin. Tää kohta nyt vähän muuttui tässä. Mä kattelin mun hiuksia tässä ja ne on ihan hirveän näköistä, koska tuo pihalla on tosi kosteeta. Ja toi mun omat hiukset on kihartunut ja nämä pidennykset ei näytä tässä kovin. Mun pitäisi itse asiassa leikata niitä. Mä haluaisin niistä vähän niinku ehkä 10 senttiä pois, kun ne on nyt 60 senttiä, mennessä nyt 160 senttiä. Mä haluaisin niistä vähän lyhyemmät. Sitten mä voisin kihartaa silleen puff. Sitten noista se hienot. Niin. Ei mulla varmaan olekaan oikeastaan paljon muuta asiaa. Me tehdään varmaan Annan kanssa tässä toivottavasti mahdollisimman pian 2 postaus. Joku kunnon sellainen vähän parempi. Me kuvattiin itse asiassa eilenkin, mut me istuttiin siinä vesisateessa. Loistavaa. Siksi näytän hieman pestyltä rotalta. Eli mulla on siis toinenkin vlogi. Sen nimi on Se siis vaihtoi nimeä tässä pari päivää sitten. Mä muistan. You're alive, mut se on because you're alive. Just se oli just. Mä mietin, että se oli se, mut sit se kuulosti tyhmää. En kaikki. Mitä? Onks ne ensi viikolla? On. Jatsi toi ensi viikolla. Mä en tiennyt. Sitä ei pitänyt sanoa. Ja se nyt ei ollut mikään kummonen. Ärsytää mulle. Niin, eipä se tässä sitten muuta. Moikka!